No niin, yltävaan tässä ja kello on aika perkeleesti, mutta ei siitä mitään, ei se mitään, mutta kattokaa tätä. Tää on nyt pakko näyttää ja tää video sitten laitetaan sitten tossa jossain vaiheessa. Ei sitten tiedetä koska tää tulee, mutta tää tulee nyt jossain vaiheessa. Kattokaa tätä. Tai voihan tän, no katsotaan nyt sitten. Kattokaa tätä. Mä laitan varmaan tänne sitten ennen kuin mä menen nukkumaan, mutta katsotaan koska mä sitten menen nukkumaan ja kello on sen verran, että ei tässä nyt vielä ole ihan nukkumaan menon aika, mutta tai ei väsytä vielä. No niin, nyt se lähtee. Se juttu, mitä mä, sen takia mun oli pakko tehdä tää video, niin nyt se lähtee. Kattokaas nyt. Täällä on valo. Nyt täällä on valo. Täällä on valoa, mitäs? Valoa, valoa, valoa enemmän kuin kansalle. Näin. Tämä oli, meni paskaksi. Tämä valo meni paskaksi. Tämä huono valo, missä on noi maalatut, noi säikeet. Tämä oli ihan helmivalo, mutta ei antanut tarpeeksi valoa. Tämä pavahti paskaksi. Sitten mulla oli pakko siellä ottaa tätä. Kerkisin ryttään tän ja ryttiin tän Airamin valon. Ja tää ei oo mikään loistaputkivalo. Ei kun ei loistaputki, kun saatanan energiansäästölamppu ei ole tämä vielä. Tämä ei ole vielä energiansäästölamppu. Aamulla aurinko, illalla Airam. Hyvin sanottu. Hyvin. Lukeeko energiansäästölampuissa näin, että aamulla aurinko, illalla Airam. Tämmönen ja watteja tässä on. No on tiedot on tossa. Airamin valo 90 wattia vuodesta 1921. Sitten siinä on lisätietoja tästä. Hyvässä valossa käy työ iloksi. Runsaampi valo lisää työtehoa, viihtyisyyttä sekä säästää silmiä. Aina kun on Airam. Näin sinä lukkeekin. Tolla, ei tässä sen ihmeempää, että nyt täällä on valo, että muille jakaa. Ennen viimeksi aikaisemmin täällä ei ole valoa ollenkaan. Nyt että takavaloa ei tarvitse tänne vielä pistää, joka... No, ei se paljon ole nyt toimi, kun täällä onkin kunnon valo, joka nyt tuo sitä lämpöä ja läheisyyttä valosaan. Ai, ai, ai. Nyt voin sanoa, että 5/5, 5/5. Onneksi näitä vielä löytyy, näitä valoja löytyy vielä onneksi. Näitä. Ei mitään säästölamppu, ei kun energiansäästöpaskaa. Nää on kunnon valoja enemmän kuin energiansäästölamput. Niin ei tässä sen kummempaa, että mä... Tästä jatkan ja katsotaan, koska tää putkahtaa eteenpäin ja tällaista. Ja ei tässä, mutta kun näihin valoisiin tunnelmiin täältä. Tää.